No niin, moi moi! Nyt taas pelata Minecraftia, kyllä. Nyt teen uuden servun ihan tässä ekas jaksossa. Kuvan. Ja tätä nimeksi vaikka nyt ihan perus joku, en mikä olisi hyvä laittaa, Kimmikikuva turtumaan aikaa. No, minä laitan ihan aluksi, en mie mitään muuta keksi. Tätä olisi tarkoitus nyt pelailla vähän aikaa. Niin ja sitten mie pelaan vielä tänään teen video Kimin kanssa Team Fortress 2. Juu. No. Vähän tuntuu, että tää lagi pitää vähän... Kaksi ja tää on kolmas. Pois. Palastus. No niin, nyt pitäisi olla ihan hyvät. Okay. Nyt olisi hyvä, jos löytyisi hiiltä melkein heti. Ja sitten rautaakin. No voi ihan vitti, me lopetin hakkaamisen. Noniin. Otetaan vielä toinen puu. Ja se olisi hyvä, jos löytyisi vaikka kohta kyllä ihan heti melkein. Meillä on vain yksi semmonen paikka sattunut, et... No. Miekin on yhden kerran spammannut kylän eteen. Ja nyt ja tässä myö Kimin kanssa joissa videoissa neuvotaan vähän Minecraftin aloittamista ja että ihan peruscraftingit. Niin se oli Kimin idea, että me aletaan sellaista tekemään, että me neuvotaan. Toivottavasti nämä äänet ei kuulu liian kovaa, kirjoittakaa kommentteihin, onko se liian kovat äänet. Sitten me voin hiljentää, kun minä en yhtään tiedä nyt. Mitä sieltä? Okay. Ihan aikaan pitää tehdä. Tää? Okay. Okay. No voi ihan Noniin. Tää? Ei oo tällä hetkellä kotona. Iska on vaan. Ei se puhu sillä, se kattoo teekkari. Vähän... En tiedä mikä se on. Nyt kalliota. Tuntuu, että tää lagi. Mikä asetukset? Häh? Ok. Videoasetukset. Ja minulla, mut myö saattaa ostaa ihan aidot. Ihan kohtais pelata multiplayeri. Noit voi laittaa vähän ilmalle. Nuo hiljemmalle. 100% hiljemmalle. Musiikki pois hyvä. No niin. Jes, hyvä, siellä on heti kiveä. Vähän tuntuu, että tää edelleen laki. No en nyt jaksa
En tiedä kummasta. Niin voi. Ok. Juu, voitte miulle kipistä. Niitä jotain sellaista helppoa rakentavaa, kun mie ja Kimi ei olla kyllä mitä vielä ihan mitä paremmin. Ei Kimmo sinun oikein nimi. Juu, siksi mie keksinkin tänne Kimi. Joo, en kerro tässä videolla. Joo. No, minun nimihän kyllä näkyy jo siinä minun kanavan nimenä. Niin minun voi sanoa Joel Huolmanniksi. Niin, pelkkä Joel tai Jokke. Jokke on lempinimi ja sanokaa vain Jokeksi. Sano jos haluaa. Häh? Juu. Saa. Juu. Saa ihan vapaa-ajalla sanoa, mutta koulussa ei. Vitsi. Mistä löytyis nyt hiiltä? Onks mun... Ai, hyvä. Mietin ehkä minun ekaan nyt väliaikaisen talon tähän. Ok. Please hiiltä. Missä on hiiltä? Ei. Kimi. Mitä sinä teet? En tiedä, tehdään nyt nää videot kuitenkin loppuun. Nyt minä toivoisin, että minä täältä ylhäältä löytäisin hiiltä. Ja tuleehan kauheeta lakia, minä katon nyt ihan seuraavassa videossa, mikä siinä on. En minä nyt jaksa alkaa katsomaan mitään. Niin. Jes, tuolla on hiiltä. Onko hyvä? Niin kuuluu vähän. On vähän. En valehtele, kyllä sieltä vähän kuuluu tai lapsia ääniä tai jotain. Häh? No olen. En nyt sentään. Muistan. Täh? Vähän vittu. Kuuluu vähän taustaääniä.
Ei niin miulta, mutta täällä miult kuuluu. Mm. Mm. Kerään hiiltä. Juu. Mitä uudemman pin. No nyt ne veet tulee. Häh? Ei mitään. Ok. Ei. Pysykö paikalla? Pysykö paikalla? Oike. Nyt! Ei tälle. Ei. Ei. No niin. Mm-hmm. Niin nyt pitäisi jotenkin. No. Ok. Minäkin voisin kyllä löytää vähän lampaita. Niin. Jos se meni rikki. Ok. Ok. Juuri jos sattuisi. Mitä kauhea. Juu. Juu. Niin. Ai mitä sä sanoit, että mä kuule? Kun nää Minecraftin äänet kuuluu paikalle. Ekan Minecraftin hommasin mä kuulekin, jos puhutaan Minecraftin. Mä eka kerran Minecraftia pelasin 2012. Tästä tulee. Häh? No. Mä otan nyt ruokamyrkytyksen, mutta ihan sama. No niin, eiköhän tää video alkaa olla tässä. Miksi ei, Kimi? Ok. Jes, no minä tapaan vähän näitä creepereitä. Vittu. Kuolepas nyt. No niin nyt. Saanpas ison kuopan. No, missä se toinen creeperi on? On siellä hyvä. No niin,
Olisiko siinä niin hyvä ruutia? Aitia. Älä... Niin. Juu. Moi. Niin. No minun video ei nyt vielä loppunut, minä kuolen. En kuollut. Kimi, minä tarvii kanaa. No niin, eikö tää video alkanut olemaan nyt tässä? Koska minä nyt haluan tässä videossa kuolla, minä koitan selvitä. Oi vitti. No niin. Tää video alkaa nyt olemaan ehkä tässä. Terve teille kaikille vain. Minun nimeni on Joel Huolmaan. Ja se